Välinen. Me puhutaan usein kaihosta. Ja tuonpuoleisesta änty. Tuonpuoleisesta? Joo, viime torstaina me käytiin Tuonelassa hakemassa lyriikoita. Se oli virhe. No mitäs tapahtui? No Kalle on siellä vieläkin repimässä märkää Juise ja Paddingin kanssa. Et jos Kalle kuulet tätä, niin koita viheltää peli poikki. Mä oon sun tukena ja läsnä änty. Aamen, olen puhunut. No sitä ei vielä. En mä nyt enää voi puhua, kun mä sanoin jo aamen, se on ihan noloa. No selvä, Karjalan kantaus. Pyydetään seuraavaksi sisään Kristiina Kissi Vähähiilari. Tervetuloa. Henki, mitäs ryöväri, mitäs se rosvo tietää? Ihan hyvä, kiitos. Ihan hyvä, kiitos. Haluaisitko sä esitellä itses meille, Kissi? No jos se rosvo käskee. Heippi kaikille, mun nimi on Kristiina Vähähiilari, mutta kaikki tuntee mut Kissinä. Ja sanokaa tekin Kissiksi, mä asustelen tuolla Jyväskylässä Kolohaavan tiellä. Aha, onko perhettä? Mulla on kolme ihanaa frettityttöä, Penkki, Mave ja Kyykky. Siellä, eli sanasutaan. Mitäs sä, Kristiina, teet työksessä? Elikkä tosissaan niin, mä oon hygieniapassikouluttaja. Ja personal trainer. Hei, nyt terkkuja monitoimitalon Monnariin treenikavereille. Viimeiset 13 sotaveteraaneille. Sinne meni terveiset. Ilmeisesti sä treenaat aika paljon. Joo, mä oon Heikki ihan pikkutytöstä asti harrastanut noita kehorakennuslajeja. Mulla on ollut tämmönen body bikini nyt viimeiset vuodet. Mutta nyt mä oon löytänyt uuden lajin. Aha, mikä se on? Se on rautanauta 3000. Mitäs siihen kuuluu? Elikkä tosissaan siihen kuuluu Finlandia-hiihto, sitten tanssillinen vapaa-ohjelma ja poseeraukset. Se kuulostaa aika rankalta tommonen. Mut niinhän se Heikki on, että elämä on vähän niinku kirja. Kovat on kannet ja jokainen päivä on sivu ja jokaisella sivulla on numeroita ja kirjaimia eri järjestyksessä. Niin se on. Mites sitten nää sun, tää rautanauta 2000-3000, kuuluuks tähän sit jotain diettiä? Joo, elikkä tosissaan nyt me on kokeiltu tämmöstä Basic Fin-diettiä. Siihen kuuluu ihan tämmöset oikeastaan pelkästään lihat ja lihajalosteet, niin kuin nakit, makkarat, pihvit, burgerit, kebabit, kotletit, grillitassut ja kyljykset. Sitten siihen kuuluu lihaa, hirvipeura, sikanauta, poronäätä, kissamyyrä, sebralammas, jänisilves, pikkulinnut, kanalinnut, riistalinnut, linnunmunat. Ei salaattia. Ruokajuomaksi. Lihalientä. Ja vettäkin vasta sitten, kun silmämunat on kuoppiinsa kuivuneet. Tämä on Basic Fin-dietti. Kuulostaa aikamoiselta. Miten tämä dietti on edennyt? Heikki. Mä oon niin tööt. Mä en oo kakannut 2 viikkoon. Mun kainalo haisee ihan pekonilta. Mut Kissi, omiin jaloin oot tullu. Jaksaa, painaa, elämän lainaa, kohtaat vainaa. Hyvä yleisö. Kissi Vähähiilari. Kiitoksia. Hyvä yleisö, nyt on aika ottaa lavalle illan viimeinen sketsihaamo. Hän on mies suoraan sorvin äärestä. Hän tulee Porista. Hän on Kemiran pääluottamusmies Salmen Pasi. Tervetuloa! Terveisiä liittovaltuustokokouksesta! Hiukan pehmeet touhu. Siellä hei valomiehet kans, niin tuo tunnit ylös.
Kato Paason, ei ole äijää näkynyt millään muuten. No.